No niin, tervetuloa kaikille Ursan tämäniltaiseen esitelmätilaisuuteen. Jatketaan astrobiologia-teemalla. Elämä on ihmeellinen juttu ja me tunnetaan sitä ainoastaan yhdestä paikasta toistaiseksi, jos nyt ei kiertoradalla meidän lähettämiä pönttöjä lasketa. Miten tähän on tultu? Miten elämä kehittyy maassa, miten se on kehittynyt siitä eteenpäin ja miten se tulee kehittymään tästä tulevaisuuteen. Meille on tullut tästä asiasta kertomaan kasvivirologi, astrobiologi ja tietokirjailija Kirsi Lehto Turun yliopistosta. Tervetuloa. Hei vaan täältä munkin puolestani ja kiitos kutsusta. Mukava puhua teille tästä aiheesta, josta itse tykkään kovasti. Ja niin täytyy myöntää, että mä en ollut nyt ihan hirveän hyvin pitänyt lukua siitä, että mitä otsikkoa Anne tästä on teille luvannut. Meillä oli Annen kanssa joskus aikaisemmin puhetta, että tehdään jostakin tämmöisestä aiheesta kuin kompleksisuuden kasvu eliökunnassa alkaen hyvin yksinkertaisesti ja kehittyen sitten hyvin monimutkaiseksi. No niin, suunnilleen tämmöinen teema mulla on ollut mielessäni, kun mä oon tätä kasannut. Ja niinpä mulla on tässä ensimmäisenä kuva tämmöisestä äärimmäisen suuresta monimutkaisuudesta tai siitä, minkä me nyt täällä itse tunnemme. Eli tässä on kuva planeetasta, jolla asustaa teknillinen sivilisaatio, ainoa tuntemamme elävä planeetta maailmankaikkeudessa, ainoa tuntemamme tekninen sivilisaatio maailmankaikkeudessa. Ja katsotaan nyt tässä tämän luennon aikana, että miten tämmöinen tekninen sivilisaatio tänne on syntynyt, semmoinen tekninen sivilisaatio, joka tässä vaiheessa on ottanut haltuunsa aika pitkälle tämän planeetan ympäristöt ja luonnonvarat. No niin, mutta se on ollut pitkä taival ja sen kehittyminen on kestänyt suunnilleen niin kauan kuin tämä planeetta on ollut olemassa. Ja tietenkin tämä kehitys on tuottanut sitten tämmöisen hyvin kauniin, monimuotoisen, joka paikkaan levittäytyvän eliökunnan, joka tällä hetkellä näyttää jotenkin tämän tapaiselle. Koitin saada tähän tämmöisen yleiskuvan. Ja tämähän on sama kuva toki, mitä Harri näytti tuossa pari viikkoa sitten, ja minäkin olen näyttänyt monen kertaan. Koittaa edustaa ja esittää teille sitä, miten monimuotoinen elämä on, ja miten se on kaiken kokoista, kaiken muotosta, ja sopeutunut kaikkiin ympäristöihin tällä planeetalla, missä suinkin vaan lämpötila on semmoinen, että siellä voi olla olemassa nestemäistä vettä ja missä sitä nestemäistä vettä on ainakin ajoittain joskus olemassa. Jopa jossakin Atacaman autiomassa tai korkeiden vuorien huipuilla elämä on sinnekin levittäytynyt ja sopeutunut. Ja tarkoittaa sitä, että elämä on hyvin sopeutuvaista, hyvin monimuotoista muuntelevaa, aina uusia muotoja hakevaa. Tarkoittaa myöskin sitä, että eri aikoina tämän planeetan historiassa eliökunta on toki näyttänyt hyvin erilaisellekin. 100 miljoonaa vuotta sitten täällä oli vallalla laaja valikoima, iso lajisto, erilaisia dinosauruksia, lentoliskoja ja muita matelioita. Siitä mennään vaikka 200 miljoonaa vuotta taaksepäin, niin kaikki maalla oleva eläimet tai suurimmat eläimet olivat vain sammakkoeläimiä ja kehittyviä matelioita ja esinisäkkäitä kenties. Mennään siitä 200 miljoonaa vuotta taaksepäin, niin elämä oli vasta mönkimässä kuivalle maalle, ensimmäiset hyönteiset ja niveljalkaiset. Sitä ennen ja siinä vaiheessa toki vielä kaikki elämä, suuri osa elämää oli merissä ja siellä monimuotoista elämää. Mutta silti kaikkina näinä aikoina tässä tämän monimutkaisen ja suuren eliökunnan ohella täällä on elänyt suurin osa lajeista on yksisoluisia bakteereja, arkeoneja, hiivoja, erilaisia yksisoluisia eläimiä. Ja suurimman osan tämän planeetan eliökunnan olemassaoloa, niin kaikki elämä on ollut yksisoluista.
Eli tämmöinen monimutkainen, monimuotoinen elämä on tosiaankin oikeastaan aika uutta. Sitä on ollut olemassa vain viimeisen 500 miljoonan vuoden aikana tällä planeetalla. Mutta mietitään nyt sitten, että miten on tehty tämmöinen valtava harppaus sieltä yksisoluisesta elämänmuodosta nyt viimeisen 500 miljoonan vuoden aikana tämmöiseen valtavan monimuotoiseen, monimutkaiseen ja hyvin monimutkaisia asioita tuottavaan ja tekevään elämään ja jopa tekniseen sivilisaatioon. Ja mulla on tässä nyt vertailun vuoksi kaksi lentävää oliota, ei toki elävää oliota. Nämä nyt ovat vain esimerkin vuoksi, tässä nämä ovat teknisiä ja ihmisen tuottamia ja rakentamia esineitä. Mutta nämä nyt vertautuu tuonne eliökuntaan sillä tavalla, että tuossa vasemmalla meillä on tämmöinen niin kuin alkuperäinen muoto lentävästä esineestä. Ensimmäinen sen muotoinen asia, joka pystyy tekemään tämän asian. Ja sitten toinen kuva edustaa tämmöistä tämän hetken kaikista pisimmälle vietyä teknologiaa, joka on valtava kokoelma erilaisia osia, jotka kaikki toimivat yhteen täydellisesti ja virheettömästi, toivottavasti. No niin, ja tämä jotenkin vertautuu elämään. Tämän valossa me voidaan niin kuin miettiä, että mikä se on se elämän perusominaisuus, joka nyt olisi se semmoinen yhteinen tekijä kaikelle monimuotoisuudelle. Ja sitä voi hakea nyt tuolta, niin kuin helpompi lähestyä tuolta yksinkertaisemmasta päästä, eli sieltä niiltä ajoilta, missä elämä alkoi, missä se kehittyi ensiksi yksisoluiseksi elämäksi. Ja toki se yksisoluinenkin elämä on jo varsin monimutkaista. Samalla tavalla kuin tässä tämä lennokki, niin jonkun on täytynyt taitella se paperi. Täytyy olla paperi ja jonkun täytyy taitella se sen muotoiseksi, että se pystyy tekemään sen toiminnan, mikä sen täytyy tehdä. Ja voidaan nyt miettiä, että miten elämä alun perin kehittyi semmoiseksi, että se pystyi tekemään sen ensimmäisen toimintansa ja sitten miten se kehittyi eteenpäin. Ja näin ihan periaatteen tasolla se ensimmäinen prinsiippi, mitä elämä edustaa, on se, että elämä on sellainen koneisto, joka pystyy pitämään yllä itseänsä. Ja joka pystyy myöskin muuntumaan sillä tavalla, että aina sitten kun olosuhteet muuttuvat, niin se jotenkin pystyy muuttumaan mukana niin, että se edelleen sopeutuu, jos ne olosuhteet eivät ole niin kuin liian paljon muuttuneet. Eli sopeutuva, ja tietenkin se on luonnonvalinta sitten, joka ajaa ja ohjaa sitä sopeutumista. Eli tämmöinen itseään ylläpitävä molekyyliyhteisö, joka pystyy evoluutioon. Ja sitten, jos tämä lähti käyntiin sieltä ensimmäisistä lisääntyvistä soluista, niin sitten monimutkaisuus, jos verrataan nyt taas näihin lentäviin esineisiin, kehittynyt tuonne jumbojetin tasolle, niin se on tapahtunut hyvin, eliökunnassa se on tapahtunut hyvin monessa vaiheessa. Ensimmäinen solu oli jo tosiaankin varsin monimutkainen koneisto. Ja sillä oli takanaan jonkinlainen pitkä ensiksi prebioottinen evoluutio ja sitten tämmöinen solullinen evoluutio. Nämä yksinkertaiset prokaryoottisolut tuottivat jossakin vaiheessa monimutkaisempia tumallisia soluja, eli eukaryoottisoluja, ja nämä sitten jossakin vaiheessa kehittyivät monisoluisiksi. Ja kaikki nämä on ollut aika isoja harppauksia tässä kehityskulussa. Sitten myöskin olosuhteiden muuttuessa nämä eliöt, sekä yksisoluiset että monisoluiset, yksinkertaiset ja monimutkaiset, pystyivät siirtymään kuivalle maalle. Ja tähän tarvittiin sitä, että olosuhteet planeetalla olivat muuttuneet jo sen verran turvallisiksi, eli oli kehittynyt hapellinen ilmakehä, joka blokkasi UV-säteilyä. Ja sitten monien näiden kehitysportaiden jälkeen vielä
tämän kompleksisuuden huipuksi on noussut tämmöinen älykäs laji, joka pystyy tuottamaan teknistä sivilisaatiota. Monta vaihetta on täytynyt tapahtua. Mutta tässä olisi kuva siitä ensimmäisestä yksinkertaisimmasta elämänmuodosta. Eli tämä on niin kuin se prinsiippi, tai se peruseliö oli jo perusyksikkö, joka edustaa elämää yksinkertaisimmillaan. Ja tämä kuva on teille varmaan niin kuin aika tuttu, mikä tämän sisältö on. Eli täällä näkyy nämä elämän erilaiset komponentit, jotka tarvitaan toimivaan soluun ja solukoneistoon. Eli kaikki sen solun olemassaolo perustuu tämmöisen periytyvän informaatioon, joka on koodattuna DNA-juosteisiin. Siellä se ei vielä sinänsä pysty tekemään mitään, vaan tämä nukleotidijärjestykseen koodattu tai koodautunut informaatio DNAsta kopioidaan samantapaisiin juosteisiin tai nauhoihin, eli RNA-nauhoihin. Ja sitten RNA-muotoisena sitä kuljetetaan solussa prosessoitavaksi, eli tämän informaation perusteella sitten proteiinisynteesikoneistossa, joka on varsin monimutkainen koneisto, niin tuotetaan tämän geenin tai geneettisen informaation tuottaman tai määrämän ohjeen mukaisesti tuotetaan aminohappoketjua, joka sitten laskostuu jonkinlaiseen hauskaan avaruus- tai kolmiulotteiseen rakenteeseen, jotka sitten ovat tämmöisiä toimivia proteiineja, jotka proteiinit sitten puolestaan pitävät yllä kaikkia näitä muita toimintoja, eli DNA-kopiointia, RNA-kopiointia ja sitten osallistuvat myöskin translaatioon. Eli meillä on tässä tämmöinen kehä, tämmöinen syklinen prosessi, joka pitää yllä itseänsä. Ja kun se on syklinen prosessi, niin sitä voidaan ihmetellä ja on ihmeteltykin aikaisemmin, että kuin se saattoi käynnistyä. Että mikä siihen tuli ensiksi? Tämä on vähän se vanha kysymys. Tuliko ensiksi muna vai kana? Eli toinen tuottaa toistensa ja molemmat tarvitaan siihen ylläpitoon. Mutta nyt sitten tässä jo usean vuosikymmenen ajan on ollut selvää näin biokemiallisella ja molekyylibiologisella tasolla, että se kaikista keskeisin osa tässä solukoneistossa niin muodostuu täältä tästä informaation kuljettamisesta proteiinisynteesikoneistoon ja sitten proteiinien tuottamisesta sen perusteella. Ja se informaatio tosiaankin kuljetetaan ja sitä voidaan vähän aikaa säilyttääkin RNA-molekyyleissä. Siis näistä RNA-molekyyleistä luetaan aminohappojärjestykseksi. Ja koko tämä luentakoneisto niin keskeisiltä osiltaan rakentuu erilaisista RNA-molekyyleistä. Ja täällä sitten myöskin nämä tämmöiset avustavat molekyylit, eli siirtäjä RNAt, jotka kuljettavat aminohappoja tänne koneen sisälle, niin nämähän nyt myöskin ovat RNAta. Eli keskeiset osat tästä solukoneistosta muodostuvat RNAsta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että RNA on ollut se ensimmäinen koneen keskeinen osa, joka on lähtenyt kehittymään. Ja on myöskin säilynyt sieltä hyvin varhaisilta elämän alusta lähtien näihin päiviin asti. Ikään kuin tämmöisenä molekyylifossiilina tai molekyylireliktinä, joka vielä meille yhä edelleenkin me voidaan niin kuin tästä koneiston osista lukea sitä, että millä tavalla elämä alun perin rakentui. No niin, ja sitten tässä voidaan katsoa näitä rakenneosia, mistä tämä koneisto rakentuu. Eli RNA rakentuu riponukleotideista, 4 erilaista riponukleotidia. DNA rakentuu deoksiribonukleotideista, niitäkin 4 erilaista. Aminohappoja käytetään yhteensä 20 erilaista proteiinin rakenteissa. Ja sitten sen jälkeen, siinä vaiheessa, kun itsenäiset solut syntyivät, niin koko tämä solukoneisto kapseloitui tai kietoitui tämmöiseen kalvovaipan tai solukalvon sisälle, joka on
edelleenkin tärkeä osa, se osa, joka pitää elämän kasassa. Ja se taas syntyy lipideistä, eli rasva-aineista. No niin, eli näitä erityyppisiä molekyylejä tässä rakenteessa ei ole kovinkaan paljon erilaisia. 4 eri tyyppiä pelkästään, mutta sitten se valtava niin kuin se informaatioavaruus, joka näistä pystyy rakentumaan, niin rakentuu ketjuista. Ja tämä koko prosessi perustuu siihen, että sekä ribonukleotidit, deoksiribonukleotidit ja aminohapot ovat semmoisia molekyylejä, jotka pystyvät tarttumaan toisiinsa niin kuin häntään kiinni. Ja ne voivat rakentaa symmetristä ketjua, joka toistuu vaikka loputtoman pitkänä ja semmoisena tasarakenteisena. Eli se ikään kuin muodostaa jonkinlaisia tämmöisiä epäsäännöllisiä kiteitä, voisi verrata sellaisia. Ja sitten näiden järjestykseen tietysti niin kuin rakentuu se, tai petaantuu, kirjoittuu se informaatio ja sitten niiden laskostuminen itsensä kanssa tekee niistä semmoisia avaruusrakenteita, jotka pystyvät toimimaan hyvin tarkasti ja spesifisesti. Ja näihin rakenteisiin ja toimintoihin perustuu se, että ketjut pystyvät kopioitumaan ja sitten tämä kaiken sisäänsä sulkeva solukalvo mahdollistaa sen, että eri komponeista yhdistyy toimiva rakenne. Eli tuo RNA siellä solun koneiston keskellä on se ensimmäinen toimiva osa. No, tässä vielä ihan pikaisesti katsottuna nämä erityyppiset komponentit. Täällä oikeassa ylänurkassa näkyy ribosinukleotidin rakenne. Eli siellä on sokeriosaan kiinnittynyt emäsosa, ja emäsosia on tosiaankin 4 erilaista. Ribosisokeri on kaikissa nukleotideissa samanlainen. Ja sitten siihen liittyy yhteen nurkkaan tämmöinen fosfaattiryhmien ketju. Vapaina nukleotideina fosfaattia on 3, mutta sitten kun nämä ketjuntuvat, niin sitten 2 fosfaattiryhmää irtoaa pois. Ja tämä jäljelle jäävä fosfaatti linkittää nukleotideja pitkäksi ketjuksi, joka on täysin niin kuin symmetrinen ja säännöllinen toistuva rakenne. No sitten taas aminohapot tässä vasemmassa reunassa ovat kaikki myöskin rakenteeltaan samanlaisia. Siellä on keskushiili, jossa on kiinni karboksyyliryhmä ja toiseen suuntaan kiinni aminoryhmä. Ja sitten siellä on joku tämmöinen sivuketju R, joka vaihtelee niin, että eri aminohapoissa niitä on 20 erilaista. Ja nämä kanssa sitten ketjuntuvat keskenään pitkiin säännöllisiin ketjuihin. Ja aina tämä ketjuntuminen tarkoittaa sekä noiden nukleotidien kohdalla että aminohappojen kohdalla sitä, että sieltä 2 peräkkäisen yksikön välistä irtoaa vesimolekyyli. Ja tämmöistä prosessia tietysti aika vaikea tapahtua vesiympäristössä itsestään. Nykyisen elämän sisällä pelkästään entsyymit pystyvät tekemään tämän reaktion, missä ne poistavat vettä näiden yksikköjen, vesimolekyylien näiden yksikköjen välistä. No sitten meillä on tämä 3. yksikkö, eli lipidit, tämmöiset pitkähäntäiset hiilivetyketjut, jotka tyypillisesti kiinnittyvät glyserolirunkoon nykyisissä kalvolipideissä, ja sitten siellä on monesti mukana vielä esimerkiksi fosfaattiryhmä tai joku muu vesihakuinen ryhmä. Ja ihan rakenteensa takia nämä nyt sitten taas asettuvat tämmöisiin keskenään tämmöisiin kasoihin tai levyihin niin, että ne petaavat nämä rasvahappohäntänsä tänne rakenteen sisälle ja asettavat vesihakuiset päänsä pintaan. Ja tämä sitten spontaanisti ja automaattisesti rakentaa kalvoja ja myöskin sopivassa ympäristössä vesikkeleitä. Eli siinä ihan itsestään tämän molekyylirakenteen takia alkaa syntyä jotakin rakkuloita, joista sitten helposti voisi ajatella, että syntyy soluja. No niin, näitä rakennuspalikoita ei nyt sitten ole itse asiassa kovinkaan monenlaisia. Ja täytyy nyt mainita tässä tämmöinen seikka, että on ajateltu, että elämä on kemiallisesti hirveän monimutkaista. Mutta itse asiassa
Itse asiassa näitä rakennuspalikoita on niin vähän, että näyttää siltä, että elämä paremminkin on hyvin tarkkaan valinnut ne rakennuspalikat, mitä se käyttää. Nimittäin jossakin elottomissa olosuhteissa, niin kuin esimerkiksi komeetoissa ja avaruudessa, tuommoisten pölyhiukkasten pinnalla, syntyy valtavan paljon enemmän, paljon paljon suurempi valikoima erilaisia orgaanisia molekyylejä. Ja tavallaan tämä elämän synnyn kysymys ja ihmeellinen juttu onkin se, että kuinka elämä tai tämä prosessi valikoi, kuinka se pystyy valikoimaan juuri semmoiset molekyylit, joista sitten rakentuu jotakin näin toimivaa ja käyttökelpoista. Eli se on niin kuin se elämän synnyn tämmöinen suuri tavallaan salaisuus, että näin piti tapahtua. No nyt sitten biokemistit, biologit ovat tietysti jo monien vuosikymmenien ajan pyrkineet ymmärtämään sen, sitä, että mistä nämä elämän rakennusaineet tulivat. Ja niin pian kun alettiin ymmärtää solun rakennetta, esimerkiksi DNA-rakennetta ja geneettistä tätä koodaussysteemiä, niin sitten haluttiin jo saman tien niin kuin ymmärtää, että mistä syntyivät nukleotidit ja mistä syntyivät aminohapot. Miten elämä on saanut alkunsa? Tämä suuri kysymys. Ja tämä asia alkoi selvitä kokeellisesti 1950-luvulla Stanley Miller ja Harald Urey Yhdysvalloissa tekivät tämmöisiä prebioottisia synteesikokeita. Stanley Miller oli opiskelijana Harald Ureyn laboratoriossa ja halusi lähteä testaamaan tämmöistä hypoteesia, että olisiko mahdollista, että pelkistyneistä kaasuista, niin kuin ilmakehän kaasuista, syntyisi tämmöisiä elämän rakennuspalikoita. Ja tämä ajatus niin kuin lähti liikkeelle sellaisesta seikasta, että tiedettiin, että Saturnuksen ilmakehä esimerkiksi koostuu pitkälti pelkistyneistä kaasuista, metaanista, ammoniakista. Ja ajateltiin, että maan varhainen ilmakehä ehkä olisi voinut olla samankaltainen, vaikkei se sitten ollutkaan, mutta tämmöisellä kaasulla lähdettiin kokeilemaan. Ja tuommoisella aika yksinkertaisella vehkeellä, mihin pystyttiin syöttämään sisälle kaasuja tai höyryjä vesihöyryn sekaan, ja sitten sinne ajettiin energiaa tuommoisten sähköiskujen muodossa, niin sitten huomattiin, että aika nopeasti parin päivän kuluessa pienistä orgaanisista molekyyleistä syntyi runsaasti erilaisia orgaanisia happoja, erityisesti aminohappoja. Hyviä lähtöaineita, esimerkiksi vetysyaniidi, formaldehydi, ammoniakki. Sittemmin näitä tarkempia synteesireittejä on haettu hyvin paljon. Erityisesti ollut tosi vaikeaa löytää synteesireittejä nukleotideille. Mutta nämäkin ovat nyt tässä viime vuosikymmenen aikana alkaneet löytyä. Esimerkiksi John Sutherlandin ryhmä Cambridgeissa ja tämmöinen Di Mauron ryhmä Roomassa ja Tsekkoslovakiassa ja sitten myöskin Zostakin ryhmä Yhdysvalloissa niin ovat tehneet paljon näitä prebioottisia synteesireittikokeita ja löytäneet tämmöisiä kemiallisia reittejä, jotka todellakin nyt alkaen tässä vasemmassa reunassa, täällä on vetysyaniidi lähtöaineena, ja tämä niin kuin erilaisten reaktioiden kautta pystyy muuntumaan hyvin monen eri molekyylin muotoon, ja tuottaa sitten tuolla oikeassa reunassa näkyy jo noin pyrimidiininukleotidit, ja tässä renkaiden sisällä sitten näkyy erilaisia aminohappoja, joita myöskin saadaan syntymään, kun sopivasti muutetaan olosuhteita. Nämä ei vielä niin kuin suinkaan tapahdu yhdessä reaktioastiassa, eivätkä spontaanisti, mutta nämä reaktioreitit pystytään löytämään. Ja me ei nyt yhtään jäädä näitä ihmettelemään tämän pidempään, nämä on aika monimutkaista kemiaa, mutta katsotaanpa vain, että kaikki nämä elämän tarvitsemat aminohapot ja myöskin nukleotidit pystytään saamaan syntymään periaatteessa lähtien pelkästään vetysyanidista. Ja no, se tuottaa myöskin esimerkiksi
yksinkertaisia sokereita, glykoaldehydiä, mutta niin yksinkertaisista lähtöaineista sopivissa olosuhteissa syntyy kaikki nuo rakennuspalikat, mitä elämän rakentumiseen tarvitaan. Niiden käynnistymiseen tarvitaan kyllä tosi paljon energiaa. Esimerkiksi vetysyanidin tuottaminen tarvii korkeita lämpötiloja, jonkun yli 700 asteen lämpötiloja. Eli se orgaanisten pienten molekyylien aktivoiminen tuommoiseen reaktiiviseen tilaan, niin se ei tapahdu ihan helposti, vaan tarvii jotakin hyvin spesifisiä olosuhteita. Mutta kyllähän nämä nuoren maan olosuhteet niin ovat olleetkin hyvin spesifiset, ja ne ovat olleet meille niin kuin täysin käsittämättömän infernaaliset ja hyvin erilaiset. Ja nyt voidaan lähestyä tätä elämän synnyn prosessia myöskin tältä olosuhteesta käsin. Eli että mitenkä nämä silloiset olosuhteet kenties ovat ajaneet tätä monimutkaisen elämä tai kemian käynnistymistä ja myöskin valikoitumista. Nyt pidetään mielessä koko ajan, että ei riitä, että tapahtuu jotakin kemiaa ja tapahtuu monimutkaista kemiaa, vaan tämän prosessin täytyy päätyä jotenkin tänne hyvin spesifisen kemian suuntaan, joka tuottaa niitä ketjuja, jotka sitten ovat sen verran epäsäännöllisiä, että ne pystyvät sisältämään informaatiota ja pystyvät tuottamaan erikoisia rakenteita. No niin, mutta katsotaan olosuhteita. Eli tietenkin ihan sen varhaisen syntyvän planeetan olosuhteet olivat todella valtavan kuumat ja kaoottiset. Koko nuori planeetta oli alun perin magmamerta, se oli sulaa laavaa ja tosi kuuma, niin kuuma, että kaikki haihtuvat aineet olivat ilmakehässä kaasumaisessa muodossa ja ilmakehän paine oli useita satoja atmosfäärejä, tai siis useita satoja kertoja korkeampi kuin mitä se on nykyään. Olosuhteet olivat täysin hapettomat, tai ainakin happea oli hyvin vähän vapaana, koska happi oli reagoinut niin kuin muiden aineiden kanssa ja sitoutunut nyt esimerkiksi vesihöyryyn tai hapettuneisiin mineraaleihin. No niin, mutta planeetta vähitellen jäähtyi ja sitten siinä vaiheessa, kun planeetan lämpötila laski 374 asteeseen ja paine laski 221 baariin. Tämä on veden kolmoispiste. Tarkoittaa sitä, että vesihöyry alkaa tiivistyä vedeksi tässä paineessa ja tässä lämpötilassa. Vesi alkoi satamaan alas. Ja kaikki vesi, mitä planeetalla oli, oli höyrynä ilmakehässä ja sitten se monien tuhansien vuosien aikana satoi alas ja nuori planeetta peittyi meren alle. Kuu oli syntynyt ihan niin aikoina, vähän aikaisemmin. Se kiersi maata vielä aika lähellä. Planeetta pyöri ehkä 5 kertaa nopeammin kuin nykyään. Ja tämä lähellä kulkeva kuu teki suuret vuorovedet, jotka kiersivät maapalloa semmoisena suurena vuorovesiaaltona. Tai se planeetta oli siis vähän tuommoinen soikio. Ja sitten täällä varhaisessa vaiheessa, varsinkin tämän myöhäisen ankaran pommituksen aikana, todennäköisesti tapahtui useita suuria impakteja, niin suuria, että kaikki valtameren vedet haihtuivat vielä uudestaan ilmakehään ja joitakin aikoja sitten planeetta saattoi olla ihan kuiva. No niin, ja planeetta oli merenpeitossa, mutta se planeetan sisällä toimiva aktiivinen vulkanismi ja lämmön tämmöinen haihtuminen aiheutti sen, että tulivuoritoiminta tuotti sitten ensimmäisiä tulivuorisaaria sinne valtameren keskelle. Mutta joka tapauksessa oli hyvin tämmöiset niinku haadeiset olosuhteet. Haadeinenhan on niinku tämmöinen Manalan esikartano, hyvin energeettiset, hyvin kuumat, hyvin tämmöiset dynaamiset olosuhteet, ainakin ajoittain. Saattaa olla kyllä, että planeetta olisi voinut jäähtyäkin joinakin aikoina hyvin kylmäksi, koska aurinko oli vielä aika himmeä. Eli olosuhteet ei tarkkaan tiedetä. Mutta ajoittain tapahtui
tapahtui näitä voimakkaita, hyvin energisiä tapahtumia, impakteja, tulivuoren purkauksiin liittyy helposti myöskin tämmöistä vulkaanista salamointia. Ja näissähän vapautui ihan valtavan suuria energiamääriä. Ja tuolla jo nähtiin pari kuvaa taaksepäin, että jopa tämmöisellä laboratoriolaitteella pystytään niin kuin sähköiskuilla indusoimaan kemiallisia reaktioita ja sitä vetysyanidin tuotantoa, eli sitä lähtöaineiden tuotantoa. Ja voi hyvin olla, että tämmöinen vulkaaninen salamointi on voinut olla semmoinen tehokas keino tuottaa lähtöaineita. Ihan samalla tavalla kuin myöskin se kuuma vulkaaninen tai ne tulivuoren purkaukset, jotka tuotti hyvin kuumaa laavaa sieltä syvältä maan sisältä. No niin, mutta joka tapauksessa tämä toiminta tuotti sitten jonkinlaisia vulkaanisia kenttiä. Ja nyt näyttää aika selvälle, että elämä lähti käyntiin juuri tämmöisillä kuumilla vulkaanisilla kentillä. Se tiedetään siitä esimerkiksi, että ainakin nykyisen geologian mukaan tämmöiset ionit, niin kuin kalium, sinkki, magnesium, konsentroituvat tyypillisesti vaan tämmöisessä vulkaanisessa ympäristössä. Ne eivät nouse korkeisiin pitoisuuksiin luonnollisissa vesissä. Tarkoittaa sitä, että elämä ei olisi voinut kerätä tämmöisiä ioneita itteensä tai sinne omiin reaktioihinsa niin kuin vesiympäristössä. No niin, eli tämmöisiä ionia tarvittiin sen elämän koneiston tämmöisiksi katalyyteiksi, eli ne varhaiset RNA-reaktiot tarvii juuri korkeita pitoisuuksia näitä ioneja. Ja nyt näyttää siltä, että jossakin tämmöisillä vulkaanisilla kentillä sitten myöskin tapahtui tämmöisiä otollisia suotuisia reaktioita ja olosuhteita. Ensinnäkin siellä syntyi näitä syanideja, syntyi näitä muita tarpeellisia metalli-ioneja ja kationeja, jotka sitten pystyivät toimimaan myöskin katalyytteinä ja pystyvät kenties niin kuin virittymään auringonvalossa ja toimimaan tämmöisenä niin kuin auringon valoa keräävinä katalyytteinä. Mutta mikä tärkeää, niin näillä kuumilla kentillä myöskin tapahtuu tilanteita, missä vesi haihtuu. Ja nyt sitten kuivissa olosuhteissa tuommoiset vettä poistavat ketjuntumisen reaktiot tietysti mieluummin tapahtuvat kuivissa olosuhteissa kuin vedessä. Näihin palataan vielä kohta tuossa uudestaan. Eli tarvitaan ainakin ajoittain tämmöiset vedettömät olosuhteet, missä elämää tai elämän perusrakenneketjuja pystyy syntymään ja tiivistymään. No niin, mutta siihen elämän spontaaniin kasaantumisen tuommoisissa ympäristöissä tarvittiin siis juuri noita rakennuspalikoita, rakennemolekyyliä, mitä tuossa aikaisemmin esiteltiin ja käytiin läpi. Ja sitten voi ihmetellä, että miksi, tai miten on mahdollista, miten olikin niin onnekasta, että juuri tuommoisia molekyyliä syntyi ja kerääntyi riittäviä määriä, riittäviä pitoisuuksia, että niitä sitten pystyi rikastumaan ja ketjuuntumaan ja niistä kaikki lähti rakentumaan. Niin tähän löytyy varmaan moniakin, tai useita jonkinlaisia tämmöisiä aiheselityksiä, perusteluja. Ja yksi selitys on se, että ainakin kun on katsottu näitä nukleotidien syntyreaktioita spontaanissa reaktioissa, joidenkin reaktiovaiheiden katalysoimiseen tarvitaan UV-valoa. Mutta mikä sitten on mielenkiintoista, niin ne reaktioreitit saattavat tuottaa niin kuin monia tämmöisiä lähisukuisia nukleotidianalogia, semmoisia hyvin samankaltaisia molekyylejä. Mutta esimerkiksi näiden pyrimidiininukleotidien osalta käy sitten niin, että se UV-valo hävittää ne muut ja sitten pelkästään jää jäljelle tämä sytidiini tai uridiini nukleotidit. Eli nämä on juuri sen tyyppiset
pyrimidiininukleotidit, mistä elämä alkoi rakentua. Eli UV-valo ehkä hajotti pois sieltä muita muunlaisia molekyylejä ja myöskin kuumuus, ja sitten juuri näitä jäi jäljelle, ja näistä saattoi lähteä rakentumaan jotakin. Eli olosuhteet joko tuottivat tai valitsivat juuri tämän tyyppisiä molekyyliä. Sitten se toinen tekijä näiden molekyylien valikoitumisessa on se, että ne valikoituvat myöskin siksi ja sillä tavalla, että ne pystyivät toimimaan juuri niin, että niistä alkoi rakentua ketjuja. Ja tässä kuvassa nyt näkyy sitten taas näitä nukleotideja. Nämä olisivat tämmöisiä purininukleotideja, vedettömiä ja tämmöisiä sanotaan syklisiä, missä tämä fosfaattiryhmä on täällä sitoutunut kaksi kertaa. Sieltä on vesimolekyyli poistunut tämmöisestä syklisestä molekyylistä. Ja nyt tämä roomalainen biokemian laboratorio on osoittanut, että tämmöiset vedettömät nukleotidimolekyylit pystyvät pinoutumaan keskenään tehokkaasti. Ja niin tehokkaasti asettuvat pinoon sopivasti keskenään, että niiden välille spontaanisti syntyy tämä tämmöinen ketjumainen rakenne. Ja tähänkin nyt tarvitaan siis tosiaankin tämmöisiä aktiivisia, syklisiä ja vedettömiä nukleotidia. Ja juuri tämmöiset pystyvät spontaanisti ketjuuntumaan, ja sitten ketjuna ne taas ovat paljon kestävämpiä kuin yksittäisinä erillisinä nukleotideina. Eli tämä reaktio selittäisi sitä, miten nukleotidit pystyvät spontaanisti ketjuuntumaan silloin, kun niitä on riittävän paljon ja olosuhteet on vedettömät. Tässä on jotakin tuloksia, millä ne on edellisen tiedon ovat osoittaneet tai kokeellisesti näyttäneet, että näin se tapahtuu. Ja tuossa on tulosta siitä, että miten ne nukleotidit ketjuuntuvat. Ja tosiaankin ne ketjuuntuvat tehokkaasti kuivissa olosuhteissa tai sitten semmoisissa, missä on nestettä, mutta se ei ole vettä, vaan tämmöistä orgaanista formamiidiliuotinta. Formamiidi on veteen liuennutta vetysyanidia, jonka haihtumislämpötila on paljon korkeampi kuin veden. Eli silloin kun vesi haihtuu kuumassa, niin tämä formamiidi jää vielä jäljelle ja toimii liuottimena ja kuljettimena, mutta se myöskin suosii tämmöistä ketjuuntumisreaktioa. Eli nämä ympäristön sopivat olosuhteet, vedettömyys tai formamiidiympäristö, suosivat myöskin tuommoisten rakenteiden syntymistä. Sitten sitä rakenteiden syntymistä suosi myös näiden, juuri näiden molekyylien omat tämmöiset biologiset tai biokemialliset tai niiden rakenteelliset ominaisuudet. Esimerkiksi tässä on koitettu kuvata tämmöistä nukleotidipuuran niin kuin keskenäistä kiteytymistä. Vaikka nämä eivät muodosta niin kuin pysyviä kiteitä, mutta ne asettuvat niin kuin sen rakenteensa takia tämmöisen kiteenomaisen asentoon toisinsa nähden. Eli että nämä emäsosat pinoutuvat keskenään. Ja sen perusteella ne sitten asettavat näitä runko-osia peräkkäin niin, että ne runko-osat helposti ketjuuntuvat. Eli tämä samantapainen reaktio on juuri tuo, minkä näytin, missä ne voivat spontaanisti kuivissa olosuhteissa ketjuuntua. Eli myöskin juuri näiden molekyylien kolmiulotteinen rakenne tai topografia. Ja niiden kemialliset sidokset, eli niiden keskinäiset vetysidokset auttavat tämmöisen keskinäisen rakenteen syntymistä. Kaikki nämä olosuhteet tässä selittää sitä, että tämmöiset molekyylit valikoituivat näihin rakenteisiin siksi, että juuri tämmöiset molekyylit saattavat muodostaa näitä rakenteita. Sitten tässä valikoitumisen prosessissa on lisää tämmöisiä hienoja tekijöitä ja nimenomaan RNA-ketjujen ominaisuuksissa nämä samat
Tim Mauron ryhmään kuuluvat ihmiset ovat osoittaneet, että tämmöiset hyvin yksinkertaiset RNA-hiuspinnirakenteet, eli RNA, vaikka se on yksi säikeistä molekyyliä, ketjua, ketjumaista molekyyliä, niin siellä ne emäkset ketjussa saattavat kuitenkin ketjun sisällä pariutua sillä tavalla, että ketju taittuu tämmöiseen hiuspinnirakenteeseen. RNA hyvin mielellään tekee tämmöisiä rakenteita. Ja nyt sitten nämä on niin kuin synteettisesti osoittaneet, että tämmöiset lenkkirakenteet aika tehokkaasti asettuvat keskenään sillä tavalla. Tässä näkyy taas tämä keskenäinen asento täällä oikealla reunalla, että ne aktivoivat nukleotidien välissä olevia yksittäisiä sidoksia niin, että nukleotidit saattavat joko leikkaantua tai liittyä toisen ketjun päähän. Eli tämmöinen niin sanottu rekombinaatio ketjujen välillä tapahtuu spontaanisti. Ja jos tuo on tavallaan niin kuin synteettisesti niin kuin tuommoista vasta äskettäin toteen näytettyä juttua, mutta sitten kuitenkin ihan niin kuin solujen omasta toiminnasta nyt on tiedetty jo useiden vuosikymmenten ajan, että siellä käytetään tämmöisiä luonnollisia reaktiivisia RNA-molekyylejä, näitä kutsutaan ribosyymeiksi, eli entsyymin tavoin toimivia RNA-molekyylejä. Eli RNA-rihmoja, näitä esimerkiksi viroidi-nimiset patogeenit käyttäytyvät tällä tavalla. Eli ne ovat RNA-rihmoja, jotka laskostuvat jonkinlaiseen tämmöiseen silmukkarakenteeseen, ja se rakenne asettaa nukleotidit juuri sopivasti kohdakkain, niin että ne pystyvät leikkaamaan tai liittämään RNA-päitä toisiinsa. Eli RNA pystyy tekemään itse tämmöisiä rekombinaatioreaktioita. No niin, eli kemistit ovat näyttäneet tässä jo hyvän aikaa sitten, että RNA-molekyylit pystyvät tekemään reaktioita ja katalysoimaan nimenomaan tämmöistä RNAn omaa prosessointia, eli leikkaamista ja liittämistä, ne pystyy kasvamaan sitä kautta. Mutta elämän ominaisuutena se ei oikein riitä, vaan elämän perusominaisuus on se, että näiden ketjujen, RNA-ketjujen tai DNA-ketjujen, pitää myös pystyä kopioitumaan ihan nukleotidiltä, kirjoittamaan kopiota siitä vanhasta ketjusta. Ja sillä tavalla se pystyisi niin kuin tuottamaan uusia samankaltaisia ketjuja, samaa informaatiota. Se pystyisi pitämään yllä itseänsä. Ja nämä tämmöiset entsyymit, jotka tekevät sitä, ovat polymeraaseja. Nykyään ne ovat proteiinientsyymejä. Ja kaiken DNA-kopioinnin ja RNA-kopioinnin soluissa tekevät erilaiset proteiinientsyymit. Mutta silloin ihan alkuvaiheessa ei ole ollut olemassa proteiineja, on ollut olemassa vain RNAta. Ja nyt sitten jo parikymmentä vuotta kemistit ovat niin kuin tehneet kovasti töitä löytääkseen tämmöisiä RNA-molekyylejä, jotka pystyvät tekemään tämän kopioimisen, eli toimimaan polymeraasina. Ja tämmöisiä on löytynytkin. Ja tässä oikeassa ylänurkassa näkyy tämmöinen yksi RNA-säkkyrä, joka pystyy kopioimaan RNAt aika pitkän pätkän. Täällä keelikuvassa näkyy, että pystyy tuottamaan ainakin tuommoisen 206 nukleotidia pitkän kopion tämmöisestä oligomeeri- tai tämmöisestä yhdestä pienestä templaatista, josta se tuottaa sitten vaan lisää kopioita. Siis ainakin 200 nukleotidia pystyy kopioimaan. Nykyiset versiot pystyy kopioimaan jo enemmänkin. No niin, mutta nämä ei ole nyt vielä oikein niin kuin hirveän hyviä ollut siksi, että nämä tekee jonkun verran virheitä. Ja välttämättä niin kuin eivät kaikenlaisia eri sekvenssejä kopioi. Eli ei nyt ole vielä oikein labrassa syntynyt tehokasta tämmöistä kopioivaa polymeraasientsyymiä. Ja nämä virheet tosiaankin ovat niin kuin aika oleellinen ongelma ollut silloin varhaisen elämän aikaan. Se on yksi tämmöinen iso kynnys tässä elämän kehittymisessä, että miten elämä oppi tekemään riittävän tarkan kopiointisysteemin niin, että se ei tehnyt liikaa virheitä. Nimittäin jos virheitä tulee liikaa, niin sitten se kaikki olemassa oleva informaatio aina saman tien häviää. Eli ei pysty niin kuin pitämään yllä sitä, mitä on olemassa.
puhutaan tämmöisestä virhekatastrofista, joka periaatteessa tarkoittaa sitä, että elämä ei pysty pitämään yllä muuta kuin sen pituisia informaatioketjuja, jotka se pystyy riittävän tarkasti kopioimaan. Eli jos virheitä tulee niin kuin 100 nukleotidissa, niin silloin se maksimipituus on 100, tai 1000, niin maksimipituus on 1000, noin karkeasti sanottuna. Ja näin ollen sitten elämän piti jatkuvasti koittaa tuottaa vähän pidempiä ja vähän parempia polymeraaseja, kopiosysteemiä, jotta se pystyi tuottamaan pidempiä juosteita. Ja pidempiä juosteita varten se tarvisi sitten taas parempia ja tarkempia polymeraaseja. Eli syntyy tämmöinen positiivinen kierre, että vähän pidempi genomikoko pystyy tuottamaan vähän paremman toiminnan, tarkemman kopioinnin, joka taas pystyy tuottamaan hiukan pidemmän genomin, ja edelleen pidempi genomi mahdollistaa paremman kopioinnin. Eli elämä alkoi suosia itse sitä omaa paranemistaan ja niin kuin, omaa ylläpitoansa luonnonvalinnan kautta. No niin, mutta tämmöisten mekanismien kautta se RNA-maailma siis lähti käyntiin. Ja tosiaankin se oli vain pelkkää RNAta ja sen piti keksiä aika paljon toimintoja. Sen piti keksiä niin paljon toimintoja, että se oppi myöskin tuottamaan proteiineja. Eli se elämän peruskoneisto, proteiinisynteesikoneisto, niin se koostuu keskeisiltä osiltaan RNAsta. Ja ennen kuin sitä koneistoa oli olemassa, ei ollut tietenkään myöskään proteiinia, eli oli vain sitä RNAta, joka pystyi kehittymään monimutkaisemmaksi ja tuottamaan uusia toimintoja. Ja sitten, jotta tämä proteiinisynteesikoneisto syntyisi, niin siihen tarvittiin tietysti näitä koodaavia juosteita, eli jotakin geenejä, jotka koodaa proteiinia. Sitten tarvittiin useita RNA-molekyylejä, joista ribosomit rakentuvat. Ribosomit ovat nämä suuret entsyymiyksiköt, iso alayksikkö ja pieni alayksikkö, jotka yhdessä hoitavat tätä proteiinisynteesiä. Tarvittiin sitten aminohappoja kuljettavat siirtejä, RNA-molekyylit, ja sitten myöskin jonkinlaiset entsyymit, jotka liittävät aminohappoja näihin siirtejä RNA-molekyyleihin, tRNA-syntetaaseja nimeltään. Kaikki tämä piti rakentua RNA-molekyyleistä, ja sitten piti vielä syntyä jollakin tavalla geneettinen koodi, joka määrää sitä, että mitkä nukleotidikolmikot koodaavat mitä aminohappoja. Ja tämä on ollut tämmöinen valtava optimoitumisprosessi, ja ei oikein niin kuin tunneta vielä, että kuinka se optimoituminen on tapahtunut, mutta joka tapauksessa näiden kaikkien komponenttien piti syntyä ennen viimeistä yhteistä esi-isää, koska nämä komponentit ja tämä koneisto ovat periytyneet kaikille eliöille, mitä tällä planeetalla on edelleen olemassa. Tarkoittaa sitä, että nämä kaikki syntyivät silloin hyvin varhaisen kehityksen aikana, siis ennen viimeistä yhteistä esi-isää. No niin, ja yksi ihmeellinen juttu siellä on tämä ribosomin kehittyminen. Eli ribosomin keskeiset osat ovat RNAta. Siellä on pieni alayksikkö, eli small subunit, ja iso alayksikkö, eli large subunit, LSU. Ja näissä kuvissa nyt näkyy sitten se, että miten E-kolissa on niin kuin bakteerissa yleensäkin käytössä tämmöiset suunnilleen yksinkertaisimmat ribosomit, mitä eliökunnassa on olemassa. Meillä kaikilla tumallisilla eliöillä on ribosomit, ovat sitten jonkun verran monimutkaisemmat, mutta perusrakenne on sama. Ja nyt täällä tästä kaaviokuvasta näkyy, että se on aikamoinen RNA-häkkyrä, tämmöinen hyvin monen suuntaan laskostunut ja polveutunut ja tämmöisiin hiuspinnin rakenteisiin kiertynyt RNA-rakennelma. Ja kaikki nämä eri väreillä merkityt pätkät tai alueet näyttävät sitä, että miten ne ovat niin kuin
rakentuneet alkaen täältä ykkösestä. Tämä on se aminohappoja liittävä keskeinen yksikkö. Niin tästä eteenpäin ne ovat kasvaneet sitten vaiheittain aina eri värisillä juosten pätkillä suuremmaksi ja suuremmaksi. Eli ylärivissä näkyy tämä erillisten uusien osasten liittäminen siihen RNA- tai ribosomi-RNA-rakenteeseen. Ja sitten tällä alakuvassa näkyy se, että miten nämä rakenteet kasvoivat vaiheittain. Niin kuin miten se monimutkaisuus lisääntyi niin kuin kerroksittain tähän rakenteeseen. Siellä ne ensimmäiset vaiheet ovat tummansinisiä, sitten seuraavat on vaaleansinisiä, seuraavat ovat vihreitä ja sitten seuraavat ovat keltaisia ja seuraavat on ruskeita ja viimeisimmät on punaisia. Eli näkyy, että se on kasvanut niin kuin todellakin pienistä palasista kerroksittain rakentumalla. Ja tässä kuvassa sitten näkyy tuo sama ribosomien rakentuminen tämmöisessä kolmiulotteisena mallina. Ja täälläkin alkaa tästä ykkösvaiheesta tuo tummansininen kehitysvaihe, joka rakentuu RNAsta. Ja siellä sitä RNAta on tuommoisena kaksoiskierteisenä sykkyränä ensimmäiset pätkät. Ja siellä sitten on jo tulossa siihen mukaan tämä tRNA-rakenne, se on se CCA-pätkä siellä, joka liittyy tähän ison alayksikköön. Tuossa vasemmanpuoleisemmassa rivissä kehittyy iso alayksikkö, sen vieressä sitten pieni alayksikkö. No sitten kakkosvaiheessa nämä alayksiköt molemmat ovat kasvaneet jo jonkin verran isommaksi, niihin on tullut lisäosia, mutta ne kasvavat vielä erillisinä. Ja edelleen kolmannessa vaiheessa kasvavat isommaksi, mutta ovat vielä aivan erillisiä. Ja siellä nyt jo tämä tRNA, tämmöinen L-muotoinen rakenne, on tullut tuonne ison alayksikön sisälle. Ja nyt se pystyy tuomaan sinne jo aminohappoja mukaan niin kuin liitettäväksi keskenään. Ja sitten vaiheita neljännessä vaiheessa iso ja pieni alayksikkö liittyvät yhteen. Ja siellä tämä suora RNA, eli vaaleanvihreä viiva siinä kuvastaa sitä lähetti RNAta, niin tämä ja nämä L-muotoiset siirte-RNAt nyt niin kuin sitovat yhteen tätä rakennetta. Eli rakenne kasvaa niin, että nämä palikat jotenkin stabiloivat ja sitovat toisiansa tämmöiseksi yhtenäiseksi rakenteeksi. Mutta mä kyllä itse niin kuin ihmettelen tätä, että sitten tämä rakenne täytyy kasvaa vielä pidemmäksi ja vasta täällä kuudennessa kohdassa se on sitten toimiva ribosomi. Eli proteiinisynteesikoneisto. Että mitkä ovat ne tekijät kaikkien näiden hyvin monimutkaisten vaiheiden aikana, jotka ajavat kehitystä tuohon suuntaan, koska varsinainen valmis tuote ja toimiva proteiinisynteesi käynnistyy vasta tällä vaiheessa 6. Ja kuitenkin aika paljon sitä monimutkaisuutta täytyy rakentua ja kehittyä näiden aikaisempien vaiheiden aikana. Eli minä itse ihmettelen, että mikä ajaa tätä monimutkaisuuden kehittymistä tässä kohti. Noin, tuossa oli englanninkielisiä selityksiä. No sitten toinen tämmöinen monimutkaisuuden kehittymisen vaihe, joka on myöskin aivan oleellinen steppi siinä, että miten soluista tulee toimivia ja tämmöisiä itsenäisiä, itsellisiä ja perinnöllisiä yksiköitä. Niin tämä on tietysti se, että tämä koodaava informaatio, proteiinisynteesikoneisto ja sitten sen ympärillä oleva suotuisa nestemiljö, eli se suotuisa juuri oikeanlainen ionikonsentraatio. Eli tämä kaikki täytyy sitoa yhdeksi palikaksi. Ja tämähän tapahtuu sitten siinä vaiheessa, kun se kaikki jää yhden yhteisen solukalvon sisälle. Ja nyt tutkijakunnassa on aika erilaisia mielipiteitä siitä, että missä vaiheessa tämä solukalvo syntyy. Monet lipiditutkijat ovat sitä mieltä, että se syntyy ensimmäisenä, että koko tuo varhaisempi kehitys täytyy tapahtua näiden lipidivesikkeleiden sisällä. No niin, ja toki tämä on mahdollista, mutta sitten tämä toinen näkemys on se, että
että tämä varhainen kehitys tapahtuisi jossakin avoimemmassa tilassa, missä kaikki niin kuin semmoinen molekyylipuuro tai alkuliemi tai hyvin monenlainen molekyylievoluutio voi tapahtua niin kuin semmoisessa niin kuin avoimessa vuorovaikutuksessa kaikkien molekyylien kesken. Ja että sitten vasta siinä vaiheessa, kun toiminnat ovat jo aika pitkällä, niin että ne voivat ylläpitää itseänsä, niin vasta siinä vaiheessa sitten syntyisi kalvot, joiden sisään se toimiva yksikkö kapseloituu tai sulkeutuu. Ja mä itse olisin tämän jälkimmäisen mielipiteen kannalla semmoisestakin syystä, että hyvin pitkälle tämän varhaisen kehityksen ajan, niin koko tämän kemiallisen prosessin täytyy saada kaikki ne rakennustarpeet ja rakennuspalikat ja lähtöaineet ja energiayhdisteet suoraan siitä ympäristöstä. Ja se ympäristö tuottaa niitä koko ajan. Ja mun nähdäkseni niin kun tästä solukalvosta ei ole mitään hyötyä sille systeemille niin kauan, kun se ei vielä itse edes pysty tuottamaan näitä rakennuspalikoitaan. Mutta että sille on enemmän edullista se, että se pystyy vaihtamaan kaikkia komponentteja, kaikkia rakennuspalikoita ja rekombinoimaan ja niin kuin vaihtamaan geenejä ja genomeja vapaasti niin kuin kaikkien sen ympärillä olevien kanssa. Ja vasta sitten, kun se ympäristö jotenkin lakkaa pitämästä yllä sitä kehitystä, tai siellä tulee muita niin kuin liikaa kilpailevia komponentteja, tai viruksia tai patogeeneja, niin sitten tulee välttämättömäksi sulkeutua oman solukalvon sisälle. No niin, joka tapauksessa jossakin vaiheessa tämä tapahtuu ja nämä itseään ylläpitävät geneettiset komponentit ja niiden solukoneistot sulkeutuvat solukalvon sisälle. Ja mä oon sitä mieltä, että se tapahtuu silloin, kun olosuhteet muuttuvat niin, että ne lakkaavat pitämästä yllä sitä varhaista elämänkemiaa. Ja näinhän sitten jatkossakin koko ajan tapahtuu, että aina kun olosuhteet muuttuvat, niin silloin täytyy keksiä uusia asioita. Ja jossakin näihin aikoihin myöskin elämä lähtee kehittymään eri suuntiin. Eli se lähtee aluksi kehittymään bakteereihin ja arkioneihin. Näillä on nykyäänkin edelleen olemassa erilaiset solukalvolipidit. Ja näyttää siltä, että ne ovat ehkä eronneet juuri siinä vaiheessa, kun solukalvot olivat syntymässä. Mutta joka tapauksessa kaikilla eliöillä, myöskin bakteereilla ja arkioneilla, on olemassa koko joukko geenejä ja solurakenteita, jotka ovat yhteisiä, jotka tulevat siis sieltä ajalta ennen sitä viimeistä yhteistä esi-isää, ennen sitä ensimmäistä totaalista jakaantumista kahteen eri suuntaan. Ja siinä vaiheessa on ollut olemassa jo ainakin näitä ribosomeja ja toimiva translaatiokoneisto, eli proteiinisynteesi koneisto, johon kuuluu translaatiofaktoreita, kaikki ribosomaliset RNAt, paljon ribosomalisia proteiineita, tRNAt, tRNA-syntetaasit, eli koko proteiinisynteesi. Ja on ollut olemassa myöskin RNA-polymeraasi, DNAta, RNA-transkriptio, DNA-replikaatioon liittyvät proteiinit, on ollut energiantuotanto ATP-syntaasin avulla, on ollut sitten tämmöisiä ribonukleotideja, joita on käytetty entsyymien avustajina. No, kaikki nämä on edelleen käytössä soluissa vielä tänäkin päivänä, ja on ollut olemassa myöskin proteiinien kuljetus ulos soluista näiden kuljetussysteemien avulla. Ja ne kaikki on käyttänyt noita ionikofaktoreita, jotka on saatavana juuri siellä vulkaanisilla kentillä. No, tämä äskeinen asia tarkoitti sitä, että luka oli jo varsin monimutkainen organismi, ehkä nykyisten prokaryottien tasoinen suunnilleen, eli toimiva solu tai soluyhteisö, siis varmastikin yhteisö eikä yksittäinen solu. Ja sillä oli takana jo varsin pitkä tämmöinen varhaisevoluutio. Ensiksi prebioottinen evoluutio, eli semmoinen molekyylien
erillisten molekyylien evoluutio ja sitten semmoinen varhainen solukoneiston evoluutio. Ja nämä ensimmäinen haarautuminen tuotti bakteerit ja arkionit. Nämä lähti kehittymään omien suuntiinsa. Ei tiedetä, milloin tämä tapahtui, mutta todennäköisesti silloin, kun olosuhteet olivat muuttumassa jollakin tavalla, ja nämä, nykyäänkin nämä bakteerit ja arkionit elävät aika erilaisissa olosuhteissa, tyypillisesti bakteerit hapellisissa ja arkionit hapettomissa olosuhteissa. Mutta tämä ero varmasti tapahtui jo aikaisemmin. Ja toki tiedetään, että elämää oli olemassa planeetalla merkittävän paljon jo ainakin 3,7 miljardia vuotta sitten. Siis aika pian sen heavy late bombardment ajan jälkeen, aika pian arkkeisen kauden alkupuolella. No niin, ja eliökunta kehittyi, todennäköisesti valtasi maan varhaiset meret. Tämmöisiä meressä eläviä bakteereja, eli ehkä siellä vapaana niin kuin syvän meren alueella, mutta ainakin matalissa vesissä. Silloin oli eräänä riskitekijänä se, että tänne maanpinnalle tuli runsaasti UV-säteilyä, ja on yksi tämmöinen aika mielenkiintoinen kysymys, että miten se varhainen elämä, joka eli rantavyöhykkeessä, niin kuinka se suojautui UV-säteilyltä. Mutta eräs tekijä saattoi olla se, että elämä itse tuotti metaania ilmakehään, ja metaani sitten toimi jonkinlaisena tämmöisenä UV-tä absorboivana tekijänä. Mutta elämä itse oli muuttamassa olosuhteita. Tosiaankin arkkeisella kaudella todennäköisesti tuotti metaania, piti lämpötila aika korkealla, jopa ehkä 60 celsiusasteessa, 40-60 astetta todennäköisesti. Mutta sitten varsinainen vielä isompi muutos alkoi tapahtua siinä vaiheessa, kun ympäristöön kehittyi tämmöisiä auringonvaloa käyttäviä vihreitä bakteereja, syanobakteerien tämmöisiä varhaisia esi-isiä, jotka oppivat käyttämään auringonvaloa ja fotosynteesiä siihen, että ne hajottivat vettä. Ja ne ottivat sieltä vedestä vedyn ja elektronit, ja happi jäi vapaana molekyylinä ilmaan. Ja happipitoisuus alkoi nousta ensiksi siellä meressä. Mineraalit alkoivat hapettua, saostua pois merivedestä. Ja sitten vähitellen ilmakehä alkoi hapettua. Metaani paloi pois ilmakehästä. Myöskin hiilidioksidi sitoutui sinne biomassaan enemmän. Eli ne kasvihuonekaasut häipyivät pois ilmakehästä. Tämän seurauksena koko planeetta painui vähitellen viileäksi ja jäiseksi. Ja koitti tämmöinen pitkä totaali jääkausi aika. Eli Huronian jääkausi, joka tapahtui suunnilleen 2,4 miljardia viiva 2,1 miljardia vuotta sitten. Eli se kesti jonkun 300 miljoonaa vuotta. Ja todennäköisesti maapallo oli kokonaan tai lähes kokonaan jään ja lumen peitossa. Ja tuommoinen valkoinen kappale avaruudessa tietysti on sillä tavalla itseään ylläpitävä, että se säteilee pois kaiken valon ja lämmön, eli se ei pääse lämpenemään. No niin, ja tämä on tietysti ollut sille varhaiselle elämälle ihan valtavan stressaava tilanne. Kuuma tai hyvin lämmin planeetta muuttuu jäiseksi, jäänpeittämäksi planeetaksi, valtava stressi sinänsä. Ja toinen stressi oli sitten se, että happi nousi ympäristössä ja hapettomiin olosuhteisiin tottuneille mikrobeille oli tietysti valtava myrkky. Eli tapahtui suuri sukupuutto, kuolema, biomassa romahti hyvin pieneksi. Mutta sitten niissä hyvin vaikeissa olosuhteissa tapahtui sitten myöskin taas tämmöinen suuri harppaus eteenpäin. Eli siellä oli olemassa näitä joitakin bakteerilajeja, jotka pärjäsivät, jotka säilyivät hapellisessa ympäristössä, ne pystyvät hengittämään happea. Ja sitten tapahtui tämmöinen kumma tapahtuma, että siellä oli myöskin jotakin, joku arkeonilinja, joka ei kestänyt happea. Mutta sitten kävikin niin, että tämmöinen
arkkioni solu otti sisäänsä tai yhtyi tämmöisen happea hengittävän bakteerisolun kanssa. Ja ne eivät tuhoutuneet, niin kuin olisi voinut luulla, vaan ne yhtyivät yhdeksi yksiköksi. Tämä happea hengittävä bakteeri jäi tämän arkkioni isäntäsolun sisälle. Ja molemmat menettivät itsellisyytensä, ne alkoivat tehdä yhteistyötä. Ja tästä bakteerista tuli tämän edellisen vapaan arkkionin mitokondrio. Ja tästä yhdistelmästä tuli ensimmäinen eukaryottisolu. Näyttää siltä, että eukaryot lähtivät kehittymään yhdestä yksittäisestä solusta, jolle tapahtui sitten valtavan semmoinen suuri prosessointi. Sitten kasvoi merkittävästi suurempi kokoinen solu. Sen genomi kasvoi merkittävästi suuremmaksi. Sille tuli paljon uusia yhdistelmägeenejä, eli geenit kasvoivat pidemmiksi ja sille tuli paljon uusia geenitoimintoja. Eli syntyi tämmöinen suuri monitoiminen jättiläissolu, joka sitten lähti kehittymään omaa kehityskulkuansa hyvin moneen eri suuntaan. Niin kuin tiedätte, eukaryottisolujen sukulinja syntyi. Tähän sukulinjaan sitten syntyi vielä semmoinen uusi tulokas, että eräs varhainen yksisoluinen eukaryotti otti sisäänsä syanobakteerisolun, ja tästä syanobakteerista kehittyi eukaryottisolun kloroplasti, eli viherhiukkanen. Siitä tuli ensimmäinen leväsolu, yksisoluinen levä. Ja sitten tämä lähti kasvaa rehottomaan siellä varhaisen valtameren vesissä. Siinä vaiheessa, kun tuo jääkausi oli loppunut ja planeetta oli lämmennyt ja meret olivat jo ihan lämpimiä, niin siellä syntyi tämmöinen suuri levien ekspansiokasvu. Eli levät monimuotoistuivat ja kasvoivat myöskin monisoluisiksi. Syntyi tämmöisiä suuria rihmamaisia punaleviä ja sitten viherleviä. Ja tämä oli taas nyt tämä olosuhteiden muuttuminen jäisistä lämpimiksi, jotka ajoivat olosuhteiden tai tämän elämänmuotojen kehittymistä uudenlaiseksi. Ja kun nämä fotosynteettiset eliöt lähtivät rehottamaan, kasvamaan villinä siellä maan merissä, niin hapentuotanto tietysti lisääntyi merkittävästi. Ja se johti siihen, että olosuhteet muuttuvat vähitellen, mikä ei muutu ihan kauhean äkkiä menneinä aikoina, vaan happipitoisuus nousee ilmassa hitaasti, hiilidioksidipitoisuus laskee. Myöskin mantereet siirtyvät semmoiseen keskinäiseen asentoon, todennäköisesti tämmöiseen Rodin ja Supermanner-asentoon, jotka tekijät yhdessä aiheuttivat sitten sen, että maapallo uudestaan vaipuu tämmöiseen pitkään totaalijääkauteen. Eli koko planeetta peittyy uudestaan jään ja lumen alle. Tämä kryogenian jääkausi kestää nyt vain tuommoisen suunnilleen 100 miljoonaa vuotta. Ei ole niin toivottoman pitkä kuin se ensimmäinen. Mutta elämä on taaskin hyvin tiukoilla näinä aikoina. Tapahtuu suuri sukupuutto, biomassa romahtaa. Se voidaan nähdä tämmöisistä vanhoista sedimenteistä, että organisen hiilen määrä laskee romahdusmaisesti näiden suurten jääkausien aikana. Mutta sitten ehkä johtuen justiinsa taas näistä hyvin stressaavista olosuhteista, niin jotkut yksisoluiset eläimet, ja tässä tapauksessa se olisi ollut tämmöinen kaulussiima-eliö, yksisoluinen eläin, niin alkaa elää tämmöisessä koloniassa, missä kolonian eri solukerrokset alkavat tehdä erilaisia toimintoja ja auttavat toinen toisiaan ja kehittyvät vähitellen monisoluisiksi eläimiksi. Eli syntyy tämmöisiä pehmeitä, varhaisia, ensimmäisiä monisoluisia eläimiä. Ja ne ovat ehkä tuommoisia ympyräsymmetrisiä, medusan kaltaisia ja tyypillisesti pohjalla eläviä, kiinnittyneitä, hyvin yksinkertaisia rakenteita. Ja semmoisia pehmeitä, jotka eivät ole oikein säilyneet paljoakaan, mutta ilmeisesti oli olemassa varsin monipuolinen ediakaara-eliökunta. Ja sitten se hävisi pois ja se korvautui toisenlaisilla eliöillä. Eli mataliin meriin ilmestyi hyvin nopeasti, ihan niin kuin räjähdyksenomaisesti tämmöinen suuri lajisto
kovakuorisia tai tämmöisiä kovarakenteisia pieniä pohjaeläimiä. Ja nyt kun ne olivat kovarakenteisia, niin nyt ne sitten säilyivätkin. Ne fossiloituivat, niin että niistä on niinku säilynyt aika hyvät näytteet tähän päivään asti. Kutsutaan kamprikauden räjähdykseksi 541 miljoonaa vuotta sitten. Eli tässä vaiheessa vasta syntyy niinku tämmöinen aika monimuotoinen eläinkunta. Ja tämä oli tosiaankin hyvin, hyvin monimuotoinen. Monet eläimet olivat hyvin kummallisia, niin kuin toi hallusinogenia tuolla alanurkassa tai opinia tässä keskellä. Trilobiitteja, Portugalin sotalaivoja. Ja tosiaankin nämä eläimet olivat jo tällä tavalla niin kuin monimutkaisia, että niiden solukoissa oli monikerroksellisia rakenteita. Niillä oli päällimmäisenä jonkinlainen ihokerros, sen alla lihaskerros, sitten joku ruumiin ontelo, jota rajasi jonkinlainen kalvokerros, ja sitten siellä oli sisäelimiä ja jonkinlainen ruoansulatuskanava. Eli alkaa muodostua tämmöinen monimutkainen eläimen rakenne ja kerroksittain niin kuin toimivat erilaiset solukot. No niin, ja kaikki eliökunnan pääjaksot syntyvät tässä vaiheessa, ne mitä on vielä olemassa. Selkäjänteiset, niveljalkaiset, piikkinahkaiset, ja monet niistä pääjaksoista on kadonnut poiskin, mutta kaikki pääjaksot syntyy tässä vaiheessa. No sitten nuo syntyivät happipitoisuuden noustessa. Katsotaan tätä happipitoisuuskäyrää tällä kuvan alareunassa. Tämä kamprikauden räjähdys tapahtuu tässä aikajanalla suunnilleen 500 miljoonan vuoden kohdalla, eli tämä viimeinen pystyviiva tässä kuvassa näkyy, että happipitoisuus on tässä noussut 20% tasolle aika nopeasti. Ja tämä happipitoisuus ja lämpöiset olosuhteet ajoivat tätä lajien monimuotoistumista. Mutta sitten aika kuluu eteenpäin, olosuhteet muuttuvat moneen kertaan. Elämä vielä parin sadan vuoden ajan pysyy pelkästään veden alla meressä, siksi että UV-valoa tulee vielä liikaa kuivalle maalle, eikä elämä vielä selviä kuivalla maalla. Mutta kuitenkin olosuhteet muuttuu jo planeetalla, taikka edelleenkin muuttuu moneen kertaan. Tapahtuu esimerkiksi tämmöinen aika ankara jääkausi. Ordoviikki-siluurikausien vaihteessa. Tämä todennäköisesti johtuu siitä, että planeettakunnassa on paljon pölyä, joka blokkaa auringonvaloa ja lämpötila maaplaneetalla vähän laskee ja aiheuttaa täällä jääkauden, joka aiheutti jonkin kokoisen aika merkittävän suuren sukupuuttoaallon. No sitten taas sen jälkeen lämpötila nousee, mantereet muuttuvat sillä tavalla, että muodostuu Pangean supermanner, joka myöskin vaikuttaa ilmastoihin. Rannikoilla on hyvin suotuisat trooppiset olosuhteet ja nyt elämä on jo siirtynyt kuivalle maalle. Otson ja riittävästi yläilmakehässä, joka mahdollistaa sen, että elämä siirtyy kuivalle maalle. Suurikokoinen liekokasvien kasvillisuus tuottaa paljon biomassaa ja sitten ensimmäiset sammakkoeläimet, selkärankaiset eläimet ryömivät kuivalle maalle suunnilleen 400 miljoonaa vuotta sitten. Kehittyvät jopa esinisäkkäiksi joskus hiilikauden aikana noin 300 miljoonaa vuotta sitten ja triaskaudella. Tarvitaan siihen, että eläimet pärjäävät kuivalla maalla, tarvitaan jo siihen, että ne pystyvät lisääntymään kuivalla maalla, eli tuottamaan vesikalvollisia munia. Niiden täytyy pystyä hengittämään keuhkoillaan ja niiden ihon täytyy olla niin kuin kuivuutta kestävä. Eli tarvitaan paljon tämmöisiä uusia geneettisiä keksintöjä, että elämä säilyy tai pystyy tulemaan toimeen ilmanalaisena, siis kuivassa ympäristössä tai ainakin osittain kuivassa ympäristössä. Ja elämä tosiaankin on kehittymässä aika nopeaa vauhtia tuommoisen maaelämän suuntaan. Mutta sitten tapahtuu taas tämmöinen valtava takapakki, niin sanottu suuri kuolema, niminen suuri sukupuuttoaalto, joka kestää suunnilleen miljoona vuotta.
todennäköisesti hyvin nopea ilmastonmuutos saattoi johtua suurista basalttilaakiopurkauksista, ehkä suurista asteroidi-impaktista. No kuitenkin ilmasto muuttuu. Ilmakehään tulee paljon hiilidioksidia ja ilmasto muuttuu paljon lämpimämmäksi. Meret happamoituvat, ne ensiksi rehevöityvät ja sitten happamoituvat, jonka seurauksena suuri osa merieliöistä kuolee, yli 90% merien eliöistä kuolee ja lähes 90% maaeliöistä myöhemmin. Merissä käynnistyy tämmöinen hapeton hajoamisprosessi, joka tuottaa rikkivetyä, joka ensiksi myrkyttää meret ja sitten myöskin nousee ilmakehään niin, että myöskin ilmakehä tulee myrkylliseksi. Eli suuren ilmastonmuutoksen seuraus voi olla näin valtavan dramaattinen. Suuri sukupuuttoaalto, siitä toipuminen kestää 10 miljoonaa vuotta. Ja entiset lajit katoavat, mutta uusia tulee tilalle. Tässä vaiheessa alkaa liskojen valtakausi. Valtalajiksi nousevat erilaiset dinosaurukset ja lentoliskot ja ankannokkasaurukset ja hyvin, hyvin monenlainen lajisto erilaisia dinosauruksia, useita satoja lajeja tunnetaan. Ja nämä ovat täällä valtalajina 200 miljoonan vuoden ajan. Mutta sitten taas olosuhteet muuttuvat aivan niin kuin kirkkaalta taivalta yllättäen, eli tapahtuu tosiaankin tämmöinen taivalta putoaa impakti, asteroiditörmäys Yucatanin niemimaalle Siksu-klubin kaupungin läheisyyteen, kaupunki tietysti vasta nykyään olemassa. 66 miljoonaa vuotta sitten valtava paineaalto ja sitä seuraava tämmöinen impaktitalvi kestää ehkä 10 vuoden ajan. Tämmöinen kylmä periodi, joka tuhoaa paljon kasvillisuutta ja tuhoaa myöskin nämä vaihtolämpöiset materiaat. Kaikki dinosaurukset häviävät, paitsi lintuja. Mutta osa lajistosta kuolee ja häviää, mutta osa jää jäljelle. Esimerkiksi pienet nisäkkäät jäävät jäljelle ja lähtevät kehittymään sitten hyvin nopeasti monimuotoiseksi. Ja nyt taas tätä nisäkkäiden monimuotoisuutta ajaa nämä uudet olosuhteet, eli koettaa tämmöinen eoseenikauden lämpökausi, hyvin lämpimät, hyvin kosteat olosuhteet, ja nisäkkäät monimuotoistuvat nopeasti. Tämä nykyinen nisäkäslajisto alkaa syntyä. Ja olosuhteet ovat tämmöiset lämpöiset, sanotaan nyt usean 10 miljoonan vuoden ajan. Ne lähtevät vähitellen jäähtymään taas uudestaan 30 miljoonaa vuotta sitten. Johtuu siitä, että merivirrat muuttuvat ja kylmä merivirta syntyy sinne Etelämantereen ympärille. Ja myöskin nämä mantereet ajautuvat nykyisiin asemiinsa tai ovat jo ajautuneet. Ja ilmasto lähtee vähitellen viilenemään ja viilenee sitten niin, että suunnilleen tuossa 3 miljoonaa vuotta sitten planeetta päättyy uudestaan tämmöiseen jääkauden olosuhteisiin. Mutta sitä ennen olosuhteet jo muuttuvat niin, että esimerkiksi Afrikassa olosuhteet kuivuvat, osa sademetsistä muuttuu savanniksi, sademetsissä elävät isot apinalajit, jotkut joutuvat uusiin olosuhteisiin, hakeutuvat ja sopeutuvat elämään savannilla. Eli tämmöinen suuri ympäristön muutos, Itä-Afrikka kuivuu savanniksi, johtaa siihen, että nämä savannille joutuvat isokokoiset kädelliset, näiden linja lähtee kehittymään omaan suuntaansa. Eli siellä tämä meidän omaa kehityslinjamme eroaa suurten apinoiden eli simpanssien kehityslinjasta. Ja savannille päädyttiin suunnilleen 6 miljoonaa vuotta sitten ja noin 5-4 miljoonaa vuotta sitten siellä eli jo tämmöinen kahdella jalalla
kävelevä apina-ihmislaji, eli Ardipithecus ramidus, joka oli sitten viimeinen tämmöinen homo-sukuun sukulinjaan johtanut esi-isä, joka ei ollut vielä tämän sukuinen tai tähän sukulinjaan kuuluva. Ensimmäinen varsinainen homosukuinen laji oli homo habilis, kätevä ihminen, joka syntyi noin 2 miljoonaa vuotta sitten. Ja sitten useitten välivaiheiden kautta homo erectus esimerkiksi syntyi joissakin jo varmaankin 1 miljoonan vuotta sitten, oli hyvin pitkäikäinen laji ja levittäytyi pitkin ainakin näitä vanhoja mantereita sillä tavalla, että vaikka se syntyi Afrikassa, niin se levittäytyi tuonne Itä-Aasiaan asti. Kiinan ihminen oli homo erectus-lajinen. Ja sitten erectuksesta polveutui uusia samansukuisia lajeja, homo heidelbergensis, ilmeisesti oli tämmöinen välivaihe, josta sitten kehittyi useita lajeja, niin kuin Neanderthalin ihminen, josta edelleen Denisovan ihminen ja homo sapiens. Nämä on tämmöisiä sisarlinjoja, siis oman lajimme sisarlinjoja oli Neanderthalis ja Denisovan, nämä jonkun verran risteytyivätkin keskenään. Ja sitten tämä varsinainen meidän oma lajimme syntyi suunnilleen 300 000 vuotta sitten. Vanhimmat fossiililöydökset tunnetaan Marokon alueelta, mutta samoihin aikoihin pitkin Afrikkaa oli olemassa useita tähän lajiin kuuluvia tämmöisiä populaatioita, jotka kaikki kuuluvat samaan lajiin, mutta ovat niin kuin jonkun verran tämmöisiä omia kehityslinjoja. Ja sitten suunnilleen 70 000 vuotta sitten ihminen lähti levittäytymään Afrikasta uudemman kerran vielä Lähi-itään ja pitkin mantereita ja valloitti sitten kaikki mantereet niin, että nykyihmisen levitessä nämä muut sukulaislajit hävisivät pois. Ja samalla tavalla hävisi pois paljon muita suurikokoisia lajeja ja ainakin monet ekologit ovat sitä mieltä, että tämä suurten lajien sukupuutto liittyy siihen, että ihminen metsästi niin tehokkaasti lajeja ja sekoitti niiden tämmöisiä ravintoketjuja, että sekä riistaeläimet että niitä syövät suuret petoeläimet hävisivät pois. Ihminen itse asettui maanviljelijäksi suunnilleen 10 000 vuotta sitten. Populaatio pysyi aika pienenä, tuhansia vuosia. Opittiin kirjoittamaan noin 5 000 vuotta sitten. Ja asutettiin mantereita, väkiluku nousi vähitellen. Sitten tämmöinen suurempi muutos tapahtui suunnilleen 400 tai 500 vuotta sitten. Ihminen lähti, tai eurooppalaiset ihmiset lähtivät löytöretkille. Valtamerten yli valloittivat muita mantereita ja perustivat paljon kaupunkeja. Keksivät uusia energialähteitä, polttomoottorin, sähkön, tämmöisiä teollisuuslaitokset kasvoivat suuremmiksi, tapahtui teollinen vallankumous, sen myötä ihmiset muuttivat kaupunkeihin, lisääntyivät edelleenkin lisääntyivät, kaupungit kasvoivat suuremmiksi, ihminen suunnilleen on muuttanut koko planeetan elinkelpoiset ympäristöt ja ottanut ne käyttöönsä omana tämmöisenä resursseinaan sekä teollisina että ravinnontuotannon resursseina. Poltetaan paljon fossiilista energiaa, se päätyy takaisin hiilidioksidiksi ilmakehään, lämpötila nousee nopeasti, ja mennään eteenpäin ajassa. Ja jos nyt kehitys jatkuu tähän suuntaan, niin jäätiköt sulavat jonkun tietyn taikka tuntemattoman ajan kuluessa, ja sitten kun ne ovat kokonaan sulaneet, niin vedenpinta on suunnilleen 70 metriä korkeammalla kuin mitä se on tällä hetkellä.
Ja tämä on meille nyt tämmöinen suuri haaste, että kun me olemme tämmöinen tekninen sivilisaatio, joka pystyy tekemään tämän kaiken, ja jonka niin kuin tämmöinen evolutiivinen perustaipumus on aina koettaa ottaa haltuunsa ja hyödyntää kaikki mahdolliset resurssit, mitä ympäristö tarjoaa. Ja kun olemme tulleet niin kovin hyviksi ja taitaviksi tässä resurssien hyödyntämisessä, että kun me niin kuin vahingossa otetaan kaikki resurssit käyttöön, niin me tuhotaan tämä meidän oma ylläpitävä ympäristömme tällä planeetalla. Ja tämä suuri kysymys, että kuinka voisimme elää kestävällä tavalla rajallisella planeetalla, niin että emme tavallaan tuhoa ja hyödynnä kaikkia sen resursseja niin, että sitten sen tasapaino romahtaa. No, monet ihmiset ajattelevat, että vastaus tähän on se, että kehitämme avaruusteknologiaa ja perustamme siirtokuntia Marsiin muille planeetoille taikka taivaankappaleille taikka tämmöisille avaruussaarekkeille. Ehkä se on mahdollista. No niin, väärä suunta. Mutta onko se kuitenkaan sitten kestävä ratkaisu, vai olisiko se kestävä ratkaisu se, että löydämme jonkin kestävän elämäntavan tällä planeetalla, tämän eliökunnan keskellä ja tämän eliökunnan ylläpitämänä. Eli planeetta on nyt ihmisen käsissä, ja mitä tällä tehdään? Onko teillä vastauksia tähän kysymykseen? Kiitos. Kiitos, Kirsi. Unohdin tosiaan tuossa alussa ohjeesta, että miten kysytään kysymyksiä, mutta kuvake löytyy todennäköisesti siitä alalaidasta. Siinä on kaksi puhekuplaa ja lukee Q&A. Ja sinne voi kirjoittaa kysymyksiä. Tänne on näitä tullutkin jo aika kivasti. Alan tästä käydä niitä sitten läpi ja lopetetaan viimeistään tuossa 8:00. Hapen vapautuminen ilmakehään oli valtava mullistus maan elämälle. Näetkö, että fotosynteesin kehittyminen oli väistämätöntä vai oliko se yllättävä epätodennäköinen käänne elämän kehityksessä? No, se on ollut varsin yllättävä käänne, koska toi happea tuottava fotosynteesikoneisto on ihan hirvittävän monimutkainen, taikka siis niin kuin hyvin tarkka kooste jostakin 20 erillisestä molekyylistä, jotka täytyy asettua niin kuin semmoisiin hienoihin elektronisiirtoketjuihin, missä elektroneja siirretään niin kuin nanosekunti nopeudella luovuttajalta aina seuraavalle vastaanottajalle. Eli se on niin kuin tämmöinen sähkön siirtojärjestelmä molekyylitasolla ja vielä semmoisten herkkien proteiinien keskellä, jotka niin kuin valtavan helposti myöskin tuhoutuvat siinä sen tämän elektronilatausten niin kuin siirtovaiheessa. Ja sitten kun niitä niin kuin välttämättä tai väistämättä myöskin kertyy sinne ketjun eri pullonkauloihin, niin ne voi niin kuin rikkoa sitä koneistoa ihan merkittävästi. Eli se tarvii myöskin tämmöisiä korjaussysteemejä. Eli tämän happea tuottavan fotosynteesikoneiston kehittyminen, ensinnäkin se tarvii kaksi eri koneistoa peräkkäin, jotka pystyy nostamaan sen energialatauksen riittävän korkealla, jotta vesi hajoaa. Ja sitten sinne kuljetetaan niitä elektronia kahden koneiston läpi tämmöisen aika suuren elektronipotentiaalin yli. Ja tämä on syntynyt yhden kerran eliökunnan kehityksen aikana. Sitä jotkut fotosynteesi-ihmiset kutsuvat maailman monenneksiko ihmeeksi. Ajallisesti se on kyllä niin kuin yksi niitä ensimmäisiä ihmeitä. Mutta monet meistä olemme kysyneet, että onko mitenkään oletettavaa tai todennäköisesti, että vastaavanlainen happea tuottava kompleksi syntyisi niin kuin muissa eliökunnissa. Kuitenkin täällä se on ollut se edellytys, joka on tehnyt mahdolliseksi sen, että eliöt kasvaa suuremmiksi, koska juuri tämä, niin kuin tämä hapellinen aineenvaihdunta on niin tehokasta, että eliöt voi kasvaa suuremmiksi. Ja sitten ne myöskin kertyy otsonia, joka suojelee UV-valolta. Ja kaikki niin kuin tehokas toiminta voi syntyä vain hapellisessa ympäristössä, mutta se, että syntyy hapellinen ympäristö, niin se on ollut tosi kumma juttu.
Täällä on toinenkin kysymys, joka liittyy vähän kummallisuuksiin. Mä otan sen tähän väliin. Miten epätodennäköisenä pidät ensimmäisen eukaryoottisolun syntyä, eli sitä, että yksi solu onnistuu ottamaan sisäänsä happea käyttävän solun ja muodostamaan tällaisen symbiontin? No niin, tämäkin on. Siis kaikki nämä isot hyppäykset ovat kummallisia ja ihmeellisiä. Enkä mä ainakaan osaa laittaa niille niinku mitään tämmöistä todennäköisyyskerrointa. Ja että tarvitaanko vaan niinku miljoonia vuosia ja hyvin, hyvin iso stressi, joka niinku ajaa niinku soluja ihan sinne niinku säilymisen äärirajoille. Ja että sitten sillä äärirajoille tapahtuu tämmöinen iso keksintö, koska se on ollut iso keksintö. Ja myöskin siinä valossa iso keksintö, että nämä arkionilinja, se on tämä arkionilinja, joka on ollut siinä vastaanottajana, niin se on löydetty ja paikallistettu. Se löytyy tuolta merenpohjan, otas nyt Heimarkiota, tämmöinen arkionisukukunta. Jos mä nyt oikein muistan, niin se on Odin Castle-nimisestä mustan savuttajan ympäristöstä tuosta Norjan rannikolla. Siellä on mikä se nyt on nimeltänsä se. No kuitenkin, mustan savuttajan ympäristössä löytyy tämmöinen arkionisuku. Ja siinä on aika paljon näitä lajeja ja niitä on nimetty näiden skandinaavisten vanhojen jumaltarujen mukaan se on semmoinen aika pitkälle kehittynyt arkionisukukunta taikka suku, jossa on paljon geneettisiä toimintoja ja esimerkiksi tämmöinen toiminta, jonka avulla nämä solut pystyvät ottamaan sisäänsä toisia soluja, eli kahreuttamaan kalvojensa niin, että ne ikään kuin pystyvät syömään toisia soluja. Ja se tyypillinen toiminta siihen on se, että ne tosiaankin syövät, ottavat sisäänsä ulkopuolelta mitä tahansa ja syövät niitä. Ja todennäköisesti tämä mainittu yhteen meno tai fuusioituminen on tapahtunut samaa reittiä pitkin, mutta siinä se sisään tuleva solu ei olekaan tullut syödyksi, vaan se on jäänyt sinne kotieläimeksi. Eli aika kumma juttu. Todella, joo. Eli siis tällaisia esieukaryootteja, eli ne on löydetty. Että joo, on. Joo, se tunnetaan se sukulinja. Vau. UV, tämä on ehkä enemmän kommentti. UV-säteilyn kaksijakoinen rooli elämän synnyssä on kiinnostava. Toisaalta se tarvittiin prebioottisessa kehityksessä, mutta toisaalta on elämälle haitallista, koska aiheuttaa geenimutaatioita ja tuhoaa ehkä proteiinejakin. Ja. Näin on. Ja sekin, siis toki kun näitä yksityiskohtia ei tarkkaan tiedetä, että mitenkä, missä kohti siinä sanotaan jonkun vulkanisen saaren pintakerroksissa tämä varhainen elämä lähti käyntiin, mutta ainakin noissa synteettisen näiden reaktioreittien monissa vaiheissa tarvitaan UV-valoa ikään kuin aktivoimaan sitä reaktioa, mutta sitten tosiaankin UV-valo on myöskin hyvin hajottava, eli ainakin spekuloidaan niin, että osa niistä reaktiovaiheista olisi tapahtunut pinnalla UV-valossa ja sitten kuitenkin nämä suuremmat tuotteet on voinut painua sinne niin kuin siihen pinnan sedimenttien alle tai sinne mineraalikiteiden alle, missä ne ovat sitten jo suojassa. Eli se on voinut olla aika herkkä juttu, että mikä säilyy ja mikä ei säily. Ja toisaalta on myöskin niin, että nämä nykyisin käytössä olevat nukleotidiemäkset, ainakin pyrimidiiniemäkset ovat sillä kestäviä ihan se emäsosa UV-valoa vastaan, että se UV-valo on todennäköisesti ollut myöskin valintatekijä. Ja tietysti sitten
pitkin matkaa koko tämän historia-ajan UV-valo on pitkään pitänyt elämän poissa kuivalta maalta. Ja sitten vasta hapen myötä on voinut elämä levittäytyä niin kuin tuonne maalle. UV-valo on blokkaantunut pois. Joo. Usein puhutaan siitä, että toivatko komeetat ja asteroidit elämän aineita maapallolle, esimerkiksi aminohappoja. Olisiko se ollut tarpeellista elämän synnylle? Onko tämä spekulaatio mielekästä? No, nyt näyttää siltä, että ainakin aminohappoja syntyy helposti. Siis tosiaankin niitä syntyy kahdessa päivässä semmoisessa pienessä lasipullossa, kun pistetään vähän sähköä siitä räpsymään läpi. Siis aminohappoja ei tarvitse tuoda mistään. Ja ainakin jos ajatellaan, että on ollut tuommoista niin kuin vulkaanista salamointia tämän planeetan pinnalla, niin aminohappoja syntyy. Mutta toki niitä on voinut tulla myöskin impaktien mukana. Impakteissa on kyllä sitten niin kuin tämä ongelma, että niin kuin varsinkin aikaisemmin ajateltiin, että ne olisi tullut nimenomaan taivaalta impaktien mukana, mutta isot impaktit ovat taas niin kuin hyvin hajottavia, ne on liian niin kuin tuhoavia. Ja sitten taas pienten hiukkasten mukana välttämättä niin kuin ei kulje niin paljon tavaraa siksi, että siellä taas UV-valo voi hajottaa niitä. Eli on paljon tämmöisiä niin kuin eri suuntiin vaikuttavia tekijöitä, jotka jotkut suosivat ja jotkut haittaavat. Ja kuitenkin tässä on ollut jonkinlainen polku, joka on johtanut sieltä hyvin pienistä orgaanisista molekyylistä, tässä sanotaan vetysyanidista ja joistakin aldehydeistä, sitten näihin, juuri näihin molekyyleihin, mitkä saattoivat. Ja mä voisin sanoa, että syntyi juuri sellaisia molekyylejä, jotka halusivat rakentua ketjuiksi, jotka niin kuin spontaanisti tekee tämmöisiä niin kuin orgaanisia kiteitä tai ketjurakenteita. Eli ne molekyylit, syntyi sellaisia molekyylejä, joilla oli taipumus tähän. Ja tietenkään ei niitä kukaan tilannut, mutta jotenkin ne olosuhteet oli semmoiset, että tämmöisiä molekyyliä syntyi. Mutta mä en tiedä, että kuinka herkän takana niin kuin juuri tietynlaiset olosuhteet tarvitaan, vai kävisikö siihen niin kuin melkein mitä tahansa. Mutta luulen, että ei käy melkein mitä tahansa, koska tämmöiset energeettiset olosuhteet tosiaankin synnyttävät sitä tervaa, niin kuin kaikkea mahdollista, ja siitä syntyy tervaa, eikä mitään elämänkaltaista. Voisiko kaukaisen tulevaisuuden visio olla sellainen, että tämänhetkinen maapallon elämä tuhoutuu aikanaan, maapallon olosuhteet muuttuu ja jälleen jäljellä olevasta biomassasta syntyy taas jotain uutta, joka sitten taas kehittyy? Eli uskotko, että evoluutio tulee jatkumaan tälläkin planeetalla vielä sen jälkeen, kun meitä ihmisiä ei enää ole? No, tämän niin kuin menneen historian valossa se olisi aika todennäköistä. Niin kuin, että jollakin tavalla joko se kasvava eliökunta tai sitten ihan tämmöiset fyysiset olosuhteet niin kuin ajavat aina välillä sen evoluution umpikujaan. Ja aika monta, aika isoa umpikujaa on ollut matkan varrella. Ja siitä on sitten aina kuitenkin niin kuin jotakin säilynyt semmoista, joka voi käynnistää uuden kehityskaaren. Mutta mikä on mielenkiintoista on, että kaikissa näissä isoissa sukupuutoissa on kuitenkin säilynyt ne edelliset keksinnöt. Siis myöskin noissa niin kuin Ordovikin siluri tai Permitrias tai Siksuklubin, nämä on nämä kolme suurta sukupuuttoa, niin on säilynyt ne keksinnöt, mitkä on tapahtunut sitä ennen. Eli että evoluutio ei ole niin kuin tavallaan hypännyt kovinkaan monta askelta taaksepäin, mutta se on vaan niin kuin sukupuutto niin kuin tyhjentänyt sen ympäristön ja on tehnyt semmoisen valtavan uuden pelikentän, mistä sitten voi lähteä kehittymään. Elämän syntyprosessissa on verrattain monia erittäin epätodennäköisiä tapahtumia. Onko kukaan niin sanotusti laskenut, miten epätodennäköistä nykymuotoinen elämä on olettaen olosuhteet otollisiksi, eli maapallon sijainti aurinkokunnassa? Ei ole kukaan laskenut. Voisiko sitä edes laskea? Pitäisi olla jotain, mihin verrata varmaan.
Ja pitäisi olla jotakin tietoa siitä, että onko olemassa jotakin niin kuin vahvoja valintapaineita, joka ajaa niin kuin tämmöisen monimutkaistumisen suuntaan. Mikä mua on itteni hämmästyttä, että näissä hyvin tämmöisissä suurissa pullonkauloissa on aina tapahtunut näitä suuria hyppäyksiä eteenpäin. Eli että aina niin kuin semmoiset hyvin haastavat olosuhteet ovat ajaneet kehitystä. Mutta että se alun perin pääsee käyntiin ja että se sitten tuottaa sen happeellisen ilmakehän, niin sallikaa minun epäillä. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että mitkä on niin kuin todennäköiset sille, että tuolla muualla olisi niin kuin näin pitkälle kehittynyt eliökunta tai edes monimutkaiseksi kehittynyt eliökunta. Kannattaisi pitää huolta tästä, mitä on olemassa. Ainutlaatuista. Ainutlaatuista on. Tämä saa väkisin pohtimaan sitä, että kun elämä on tällaista täällä, tällaisina lainalaisuuksineen, että olisiko se voinut syntyä täysin toisenlaiseksi, toisenlaista energiaa hyväksi käyttäen. Vain mielikuvitus on rajana siinä, millaista elämää jossain muualla voi olla. Eliöitä, jotka vaikka hengittävät vetyä tai jotain muuta sellaista. Vähän skifiä, mutta väkisin tulee ajateltua. Joo, juuri näin. Joo. Mutta sehän tarkoittaa vain niin tämmöisiä energiagradientteja ja sitä, että pystytään jotenkin sitomaan energiaa niin kuin yhdisteiden sidoksiin. Siitä oikeastaan niin kuin elämässä on kysymys, että elämä pystyy siirtämään energiaa, varastoimaan energiaa niin kuin pieniin energiarikkaisiin yhdisteisiin ja sitten sitomaan sitä niin kuin hiilen yhdisteisiin. Ja sanoisin, että varmasti jos muualla on, niin se on hiilipohjaista kemiaa, koska hiili on niin erinomainen rakennusaine. Mutta jos, mitenkä se sitten niin kuin olisi tämmöisiä vaihtoehtoisia metaboliareittejä. Siis elämä ajaa tämä informaatio, joka rakentuu näihin pitkiin ketjuihin ja tarvii sitä varten molekyylejä, jotka voivat ketjuntua. Joko nukleotideja tai sitten aminohappoja työkaluiksi. Mutta sitten se varsinainen tekijä, joka tätä myllyä pyörittää, on energia ja hapetuspelkistysreaktiot. Eli se hiilen pelkistyminen, joka tapahtuu elektronin avulla ja auringonvalon avulla. Oikeastaan se on aika yksinkertainen reaktio loppujen lopuksi. Eli hiili vuorotellen pelkistyy tämmöisiksi hiilivetyketjuiksi ja sitten se välillä taas hapettuu hiilidioksidiksi. Ja jotenkin mä en osaa kuvitella niin kuin muuta vaihtoehtoa sille muuta kuin, että se on tämmöinen hiilen kierrätyssysteemi, koska hiili toimii niin kätevästi tässä. Mutta että sitten tarvitaan myöskin tämmöinen dynaaminen planeetta, jolla on alun perin sopiva hiilidioksidi-ilmakehä, josta tämä voi lähteä rakentumaan. Ja lisäksi sillä planeetalla täytyy olla tektoninen toiminta, joka pitää yllä sitä hiilidioksidi-ilmakehää sillä tavalla, että kun se hiili välillä sitoutuu biomassaan tai karbonaatteihin ja painuu merenpohjiin ja sedimentteihin ja sinne maan jonnekin kallioperään, maankuoreen, niin että tektoniikka palauttaa sen ja vulkanismi. Eli tarvitaan vulkaaninen planeetta. Ja näitä sitten jotkut noi avaruusgeologit ovat niin kuin miettineet, että tämmöisillä maankaltaisilla planeetoilla, miten todennäköistä on, että siellä olisi olemassa tämmöistä tektoniikkaa ja vulkanismia. Ja tektoniikka tarvitaan siihen, että se ajaa niin kuin niitä sedimenttejä sinne maan vaippaan syvälle, missä ne sulavat ja sitten ne taas vapautuvat sieltä kaasuna pois. Tämä hiilen suuri kierto. Ja ainakin joku geologi, joka on tutkinut tämmöisiä planeettarakenteita, on päätynyt siihen, että tämänkaltainen tektoniikka on hyvin, hyvin harvinaista. Täällä on vielä kysymys viruksista. Olivatko virukset ensimmäisiä eläviä olentoja? Missä vaiheessa ne tulivat mukaan kehitykseen? Eläviä, nyt lainausmerkissä. Joo.
mun mielestä ovat. Joku asialleen antautunut virologi on sitä mieltä, että solut kehittyivät pelkästään virusten kasvualustaksi. Näinkin se voi sanoa. Hyvä. Meillä ei ole enempää kysymyksiä, joten kiitos vielä kerran Kirsi tästä. Ensi viikolla tämän se on trilogia, niin onko se kvadrologia, sen viimeinen osa. Pekka Janhunen puhuu meille teknisen sivilisaation tulevaisuuden näkymistä. Ja Pekallahan onkin ihan toisenlaiset vastaukset ja ratkaisut sitten tähän asiaan, mutta tätä voi katsoa niin kuin monesta suunnasta. Kyllä. Ja. Kiitos ensi viikolla vielä. Kiitos kaikille.